Huomenta, huomenta. Se on lauantai-aamu. Tänään on vaikka mitä puuhaa tiiossa, mutta minäpä aloitan tämän päivän puuhailut kasaamalla tämmösen. Mikä sitä tulee? Nähdäänpä kohta se. Päivän ensimmäinen työ on valmis. Siitä tuli tommonen hylly. Ihan kiva tommonen pikkunäppärä hylly. Ja mä lähden nyt viemään sitä. Tää oli kaverille tilaustyö. Mä lähden viemään sitä hänelle ja tuota. Ennen sitä mä otan peräkärryn perään. Siellä on kipsilevyjä. Tänään pitää mennä levyttämään mökille sitä väliseinän pätkää. Kipsilevyt on mulla tuolla peräkärryssä odottamassa autoon kytkemistä. Ja Sannan kaupalla pitää käydä. Siellä on elonkorjuumarkkinat tänään. Pitää käydä vähän herkuttelemassa siellä. Ja jos sieltä jotain jännää löytyisi tänne videollekin. Kärri perässä ja tuota. Pitää käydä viemässä tuo hylly ennen tai jälkeen Sannan kaupassa käynnin. Tosiaan siellä on ne elonkorjuumarkkinat. Käy vähän kahtoo, onko siellä porukkaa. Tämä oli kiva jutska, kun tänä vuonna tuli tuommoinen heinäseiväshommeli tuohon Haukivuori Cityn edustusväylälle tai sisääntuloväylälle. Ihan hauska idea. Mukava jutska. Täällähän autoja ihan mukavasti paikalla. Saahanko me peräkärryä mistä? Paljonkohan tää painaa? Hampparia. Mä teen tälleen sitten. Joo, meidän. Sadonkorjuu hampparia. Ai että mikä pitkä. Ei sille mitä laitetaan. No kaikilla kaiken. Juu. Joo, tää oli hyvä käynti. Tässä edistyi omat projektit ja oli hyvä hampurilainen. Ja. Terve. Ja. Pylväshommakin edistyi. Saahan nähdä, tuleeko tässä nyt lähiaikoina pylväänhakureissua. Hyvä. Kiitoksia järjestäjillekin mukavasta tapahtumasta. No nyt sitä on hyllykin viety onnelliselle omistajalleen. Tosiaan ei ollut paikalla, mutta minä jätin sen sinne ovelle. Tiedoksi vaan, että jos tätä videoa siellä kahtelette uuden hyllyn omistajat, niin, ja se ei siinä ovella enää ollut, kun tulitte takaisin kotia, niin sen on sitten joku pöllinyt sieltä. Enpä usko sitä. Tuossa oli hauskoja tapaamisia tai keskusteluita tuolla, jutustelua tuolla markkinatapahtumassa. Hauska juttu. Haukivuoren lehtimoguli tuli juttelemaan ja kysyi, että eiköhän me tehdä juttu tuosta sinun touhusta sanomalehteen. Minä kysyin, että eikö siellä ole parempia jutuaiheita, mutta sellaista.
sellaista on tulossa jossain vaiheessa. Ei sovittu vielä tarkempia speksejä siinä. Sitten siinä oli jutustelua myös niistä teepaita jutuista ja muista tuommoista lippalakeista ja muista sellaisista häräntijutuista. Niin sekin tässä varmaan nyt ehkä edistyy toivon mukaan. Nyt ollaan mökkitiellä. Pitäisin vaihtaa vaihetta, mutta on kädettään. Pitäisikö hommata tubettamista varten automaattivaihteinen auto? Onnistuhan sen. Ei tarvitse vielä vaihtaa autoa. Tosiaan tämän päivän tavoitteena mökkihommassani on, jos sinne saisi ne kipsilevyt, väliseen nämä kipsilevyt paikalle ja vähän villaa sinne väliin. Saa nähdä, riittääkö sinne se villa. Katsotaan. Siinäpä on nytten kipsilevylöitä. Muutama kappale. Ja katsotaan. Mä en nytten tee semmoista videoa, että missä tehdään juttuja. Mikä lintu sillä? Rääkyy. Mä en tee semmoista juttua, missä tehdään asioita videolla, vaan tää nyt on tämän tyyppinen video nyt. Mutta täällä on näköjään joku käynyt tekemässä sillä välin, kun minä olen ollut poissa. Ei vaiska, ite tein. Tein itse ja säästin. Niin tossa on tuo väliseinän runko. Ois nyt tuossa kuosissa. Eli tuo olisi tarkoitus nyt levyttää molemmin puolin. Tuonne mä vähän meinasin, että olisi tavallaan hauska tehdä tuohon tuommoinen ikkuna-aukko, mutta sen en tiedä vielä. Mitenkä tämä on hyvä tehdä, kun suunnittelee samalla kun tekee. Ei ole sinällään sen kummempaa suunnitelmaa, jotain ajatuksia päässä aina silloin tällöin. Niin eipä täällä muuta ole tapahtunut. Sähkökaappi on paikallaan ja takkakin on pysynyt. Pikkasen viileä täällä. Mä tarvitsen pistää takkaan tulia ja sitten levytyshommiin. Katsotaanpa kohta, mitä siinä sitten päivän aikana kävi. Noinen sitä olisi päivä nyt taas tusailtu täällä mökkityömaalla projektikohteella. Tässä nyt tuli vähän edistystä. Siellä on nyt kipsilevyt paikallaan ja hirmuinen sotku on maassa tai lattialla. Täällä puolella on kanssa. Tuonne pitää tehdä tuommoinen patti. Siellä menee tuo viemärin tuuletusputki ja tuonne jää tuo tarkastusventti tai tuo luukku. Tuohon mä laitan varmaan semmoisen valkoisen pellin vielä päälle, niin siitä tulee siisti. Ehkä sellaisen. Ja tuolla on kans. En mä sitä ikkunaa tohon laita, se saa olla tuolla viisi. Tuolta en vielä laittanut tonne levyä. Mun tuossa ulkona oli juuri sopivat suikalat. Ne oli käpristynyt vähän banaanille, niin laitoin ne tuohon noin niin kuin painon alle oikenemaan. Mä laitan sen sitten toisena päivänä. Just riittää villatkin tuohon vielä. Ei jää turhaan pyörimään. Sitten mulla loppui itse asiassa tuo höylätty puutavara. Tuohon mä teen vielä pienen alaslaskun tuohon runkoon. Tähän tulee sitten ikkunat. Myös tuonne oven päälle tulee ikkuna tuonne saunaan. Se pätkä vielä ja tälle puolelle laitan sitten kipsilevyn siihen yläreunaan ja saunan puolelle sitten sitä matskua, mitä tonne nyt tuleekaan sitten aikanaan. Eiköhän tästä joua. Loput levyt mä vien jemmaa kotiin. 4 levyä jää yli nytten ja tänä iltana ehtii vielä ehkä vaikka vähän matkaa leikata nurtsia. Se on nyt ollut monta viikkoa semmoisessa vaiheessa, että vois vielä kerran ainakin leikata ja silputa lehtiä siinä samalla. Sitten kun nyt kun on uudet terät siellä alla. Tai sitten mä laitan lehdenkeräjän perään ja vetelen niitä, mutta en tiedä. Tai ja silputan vaan sinne ne. Joka vuosi ne on yleensä painanut.
Eiköhän me lopeta tämä lähetys nyt täältä tähän ja jatketaan taas toisen projektin kerran sitten. Toisen kerran. Heikki kiittää katselusta. Palataan asiaan. Se on morjes.